No niin, some eilen, tänään ja huomenna. Puhun kolmesta asiasta, designista, vallasta ja tulevaisuudesta. Ja somehan nyt on se internetin uusi tuleminen, tai se killer application. Sen ei olisi pitänyt yllättää ketään, koska oikeastaan kaikessa teknologiassa, business-teknologiassa on sama juttu. Otetaan vaikka puhelin. Alun perin ajattelin, että puhelimella voisi kuunnella konserttiesityksiä tai paikallisuutisia. Se, että ihmiset haluavat jutella toisille ihmisille puhelimen välityksellä, oli täysin käsittämätöntä. Ja sama nyt pätee oikeastaan kaikkeen muuhunkin viestintäteknologiaan, myöskin siihen sosiaaliseen mediaan. Eli pointti on se, että ihmiset juttelevat ihmisten kanssa, ihan niin kuin Katja tässä sanoi. Okei, otetaan vähän designia taustaa. Internetin keskiaika voisi näyttää jotakuinkin tältä. Keskiaika kuvastaa arkkitehtuurisesti se, että osataan tehdä jotain, mutta ei kauhean paljon. Ollaan varsin rajoittuneita siinä, että mitä pystytään tekemään. Internetin keskiaika oli siinä ehkä 90-luvun puolivälissä ja se oli tämän näköistä. Nykymittapuulla aika karkeaa, osattaisi tehdä aika paljon paremminkin. Siinä on siis Yahoo etusivu vuodelta 1995. No, keskiaikaista seuraa se, että teknologia hiljaksin kehittyy, pystytään tekemään yhä enemmän juttuja, päästään barokkiin. Barokille tyypillistä on se, että tehdään ihan kaikkea kertaa, se on mahdollista. Tässäkään kirkossa ei ole yhtään intaa, jossa ei ole kohokuviota, ja yhdessäkään kohokuviossa ei ole tyhjää pintaa, kun niissä on lisää kohokuvioita. Sama juttu sitten taas internetissä, se oli tuossa viime vuosikymmenen puolivälissä, oli tämmöistä vitketti-hemmettiä. Yahoo ei tosiaan enää kauhean paha nykyisin, on sekin aika paha, on vaan navigointia, pystynavigointia, pudotusvalikkoa, kustomointia, suosituksia, videonostoja, 5 eri saraketta. Voi hyvää päivää sentään. No, onneksi barokkia sitten ennen pitkään seuraa jonkinnäköinen klassinen aikakausi, jossa ymmärretään, että vaikka voidaan tehdä kaikkia, niin kaikkea ei kannata tehdä samanaikaisesti. Eli päästään siihen design-taitoon. Eli tehdään jotain, joka on siistiä, esteettistä, toimivaa kenties. Ja oikeastaan se netin klassisen aikakauden edustaja, eka edustaja oli varmaan Google. Tuollainen etusivu oli aika poikkeuksellinen siihen sen aikaisten hakukoneportaalien joukossa, mutta se sitten kuitenkin toimi. Eli tehdään siistiä, minimalistista, toimivaa, kaunista. Tällaisia saitteja yhä enemmän alkaa näkyä osittain sen takia, että kun pitää mennä sinne mobiilinkin puolelle, niin siellä sitä tilaa ei ole niin paljon, että oikeasti miettii, mitä tehdään. Tuossa on toinen esimerkki sivustosta, joka on opettajille tehty. Se on oikeasti wiki, sitä ei vaan näe, koska se on naamioitu niin hyvin. Opettajien niin kohderyhmän ehdolla tehty sellainen palvelu, joka puhuu heidän kieltään. Se on tämmöinen yhteisöinen tuotantoportaali ja siitä tavallaan päästään siihen valtaan. Eli se, että kun aikaisemmin se, mitä ihmiset tiesivät ja mistä puhuttiin, niin sen päätti isot mediayhtiöt, niin heiltä se valta on lähtenyt. Jolloin kysymys tietysti kuuluu, että missä se valta on. Jotkut on sanoneet, että sosiaalinen media on tämmöinen valtava demokratisoiva voima, että nyt me kaikki olemme tasa-arvoisia ja pystymme kaikki osallistumaan olemaan äänessä. No, se on oikeastaan roskaa. Ei me olla mitenkään tasa-arvoisia. Edelleenkin sosiaalisessa mediassa on ne, joilla on valta ja ne, joilla ei ole. Pelisäännöt vaan muuttuneet. No, jotkut on sanoneet, että valta on sitten sisällön tuottajilla. Eli ne on ne, jotka sitten tuottaa sitä sisältöä sinne, että nyt sen sijaan, että ne on isot mediatalot, ne on sitten pieniä mediatalot ja yksityishenkilöitä. Mutta ei se oikeastaan näinkään ole, että kyllä ne yksittäiset blogit ja muut tuottaa sisältöä, mutta ne on monia pisaria isossa meressä. Oikeastaan se valta on niillä tiedon jakajilla. Tässä jaetaan festarilappuja Britanniassa. Mutta ne, jotka ohjailevat niitä tietovirtoja, ne on ne retweettajat, ne on ne Facebookin jakajat, ne on ne, jotka Katja näyttää tässä monia esimerkkejä, ne, jotka mobiililaitteiden kautta jakaa sitä, mitä he tekevät, mitä kiinnostavaa löytyy. Siellä se valta oikeasti on. Okei, sitten muutama ennustus tulevaisuuteen, mitä lähivuosina on tapahtumassa. Ehkä se pari teknistäkin juttua tulee, pyydän anteeksi, mutta kyllä sitä hiljaksi päästä jonkinnäköiseen niin kuin ihmisenkin kiinnostavaan aiheeseen. Mutta joo, tällä hetkellä tilanne on se, että lähes joka palveluun täytyy kirjoittaa, keksiä oma käyttäjätunnus ja salasana ja turvakysymykset ja niin. Se on niin nollalukua kuin olla voi. Kuka tällaista oikeasti jaksaa? Ei kukaan. No ehkä me some
edelläkävijät sitä ollaan jaksettu, mutta tämä nyt onneksi on muuttumassa ja tulee muuttumaan ihan kokonaan. Eli pointti on se, että tulevaisuudessa kaikkiin paikkoihin kirjaudutaan jollain yhdellä käyttäjätunnus. On sitten Google-tunnus, Facebook-tunnus, Twitter-tunnus, OpenID-tunnus, ihan mitä vaan. Että tämän näköiset login widgetit alkaa yleistyä ja se nyt vaan on järkevää. OpenIDstä jatkuu sitten, päästään siihen, että myöskin palvelut voi jutella keskenään OAuth-protokollalla. Esimerkiksi kun minä kirjoitan blogiin jotain, niin Twitter feed-palvelu automaattisesti tempasee sen mun kirjoituksen ja puskee Twitteriin ja Facebookiin minun antamieni oikeutusten perusteella, ilman että minun tarvitsee käydä mitään klikkaamassa minnekään. Tavallaan sitten pikkuhiljaa tässä on se, että keskustelut hajautuu. Kun mä kirjoitan jotain blogiin, niin sitten ihmiset kommentoivat sitä blogiin, ne kommentoivat Twitteriin, Google Buzziin, Facebookiin ja niin päin pois. Ja kaikki keskustelut on niin kuin irrallaan, että ei ne eri keskustelijat tiedä, mitä muut puhuu. Tämäkin on sellainen, joka tulee muuttumaan. PubSub, HubSub, Salmon-protokollat, Open Social, Social Graph, Open Graph, nämä kaikki nyt, tässä nyt vähän kisataan, että kuka tekee mitä ja kuka voittaa, mutta pointti on se, että nämä kaikki keskustelutkin yhdistyy ja niitä voi käydä riippumatta siitä, että millä platalla itse nyt sattuu olemaan. Joo, sitten mä voisin puhua vielä jotain edge computingista ja muusta, mutta jätetään se porina jälkeen ravintolapuheisiin sitten. Kiitokset kuvista niille, joille kiitos kuuluu. Avoimet sisällöt ja CC on tietysti kanssa aika iso trendi. Siinä se. Kiitoksia mielenkiinnosta.